Moi! Tänään mä kuvaan tän What's My iPhone-videon, eli mitä mun puhelimessa on. Ja aloitetaan. Eli mulla on iPhone 5S hopeena. Ja aloitetaan. Eli täällä on kalenteri, kuvat, kamera, kartat, kello, sää, muistiinpanot, muistutukset, videot, iBooks, iTunes Store, App Store, asetukset. Sitten on tämmönen turhat kansio. Näitä kahta en tule käyttämään ikinä. Ja täällä alhaalla on puhelin, Safari, viestit ja musiikki. Täällä toisella sivulla on FaceTime, Lasty, Fotos. Sitten täällä on muut kanssa, jossa on kompanssi, vinkit, Chanelin, ykkösellä, etsi iPhone, sitten on tää Big Days. Ja täällä mulla on loma alkaa 63 päivää. Sitten on tämmönen kansio, missä on Snapchatti. Siellä minä kuvaan. Sitten on Twitteri, missä mä en käy ikinä melkein. Sitten on Instagram. Tää on tää mun Inspis-käyttäjä. Nyt menkää seuraa myös näitä mun muita käyttäjiä. Sitten on Spotify, WhatsApp. Sitten on muokkauskansio. Täällä mä yleensä muokkaan jotain videoita ja tällä muokkaan kuvia. Sitten on kaikki mun pelit. Mä pelaan siksi tätä peliä, koska mä tehtiin sen kerran ja sitten mä jäin koukkuun. Sitten on Movie Star, missä mä oon Ojo ja keksin nimenä 8-vuotiaana. Tässä Omiossa mä oon Ojo ja MSP, Pokemon Go. Sitten on Tom Kultran. Sitten on tää My Ankja. Kiitos kun katsoit videon. Muista tykkää tästä videosta. Videoehdotuksia voi kommentoida ja muista myös tilata. Moikka!